ollaan Leif Nylundin tallilla ja me keskustellaan ja muistellaan SCCH:n alkutaivalta ja mitä matkan varrella on tapahtunut ja minkälaisia muistoja Leffalla on SCCH:n synnystä ja taipaleesta. Kun sä Leffa tapasit Hassen ja muut SCCH:n alkuvuoden kaverit silloin 70-luvun puolivälissä, niin ja kun SCCH alkoi muotoutua, niin millaisia ajatuksia ja mietteitä sulla oli siitä, että millaiset yhteiset ideat ja aktiviteetit, miltä ne susta silloin tuntui, kun kerho perustettiin? No, sitähän oli itse niin nuori, että tuntui, että sehän on tärkein asia koko maailmassa. Vaikka se totta kai ollut sitä, mutta nuorelle meikäläisen oli. Ja Hassen, kun silloin tavattiin Helsingissä, niin meillä on pientä keränää, millä kadulla me tavattiin, mutta aika lähellä nämä molemmat osoitteet kyllä on. Mutta kyllä se oli sitten siinä, että Hassen kanssa ruvettiin vaan keskustelemaan ja Hasse oli keskustellut myöskin Markun kanssa ja siinähän tuli tätä porukkaa sitten aika nopeastikin, että kyllä me haluttiin tehdä jotain kivaa siitä ja se, että sä teet niin urheiluautoja, niin siinä on aika tärkeä myöskin se, että Hassan oli ollut Ruotsissa, eli se oli jo nähnyt niin kuin maailmaa ja siellä urheiluautokerhossa muistaakseni myöskin, niin hän pystyi vähän kertomaan, millä tapaa ylipäänsä saa hankittua osia, kun ei Google ollut. Että sitä oli aika yksinään jossain tallissa, että oikeastaan kaikki osat tuli melkein tattarisuolta jostain, mistä väännettiin muista autosta ja tehtiin autoa sitten näitä osia. Että on vähän erilaista kuin tänä päivänä. Joo. No silloin mä muistan oli sellaisia tarinoita, en tiedä onko ne totta, kerro nyt onko ne totta, mutta kerrottiin, että sulla oli itselläsi hyvä auto aikaisemmin, jonka sä sitten vaihdoit MGB:hen, joka ei ollut niin hyvä. Pitääkö tämä mikä se hyvä auto olisi ollut? Olisiko se ollut MG kanssa vai? Ei, mä muistelisin sellaisen tarinan, että sulla oli joku perheauto, minkä sä sitten totesit, että nyt lähtee perheauto, että nyt tulee urheiluauto. No olihan mulla semmoinen 3-litrainen Capria, olihan se hyvä auto. Todella hyvä auto ja siihen aikaan, mutta kyllä se vaan lähti ja sieltä tuli sitten semmoinen Ruosten MG tilalle ja sitä tehtiin. Ja myöskin siinä matkan aikana oli yksi toinen kauppa, missä oli mulla Hilma Nimppi ja sekin oli todella perheauto siihen aikaan, mutta sekin muuttui MG:ksi. Että kyllä näitä niin MG-suuntaisia tapauksia on aika montakin. Ai jaa, just. Ja yksinkertaisia autoja tehdä, niin helppo tehdä. Tähän samaan tarinaan liittyy nyt vielä se juttu, että sulla oli niitä MG:tä useampiakin ja osa niistä oli sellaisia, että niistä ei oikein voinut kotonakaan puhua, että ne oli niin rajoja kunnoltaan, että ne ei ollut ihan juttu kelpoisiakaan. Pitääkö tämä paikkaa? Kyllä ne oli vähän niin kuin toisten nurkissa alussa, mutta kyllähän sitten vaimo vaan huomasi, että jotain ihmeellistä on menossa, koska yhtäkkiä mä tein tuohon MG, mikä nyt tuossa takaspoileriin meidän olohuoneen lattialla. Hakkasin pelistä siellä 3. kerroksessa ja välillä joku vaihdelaatikko sängyn alla, että kyllä sä huomasit, että jotain on menossa. Ja saan varmaan satikutia siitäkin sitten, mutta hän on aina ollut tämmöinen suopeeni, että vielä tänä päivänä ymmärtää mua, että ei paljon kiinnosta, kun mies vaan hoitaa asiansa muuten hyvin. Niin. No nämä tarinat jatkuu sillä tavalla, että niistä autoista tuli aika hyviä sitten kuitenkin. Joo, ei mä kyllä ole yhtäkään myynyt silleen, niin kuin vaihtanut pois, että ne olisi niin kuin romuja, mutta välillä on ollut pakko myydä. Totta kai nuorena piti saada kanssa rahaa elämiseen ja muuhun, että harmitti monta autoa, kun on mennyt. Joo. Mutta sitten taas hissukseen ostetaan halvempaa ja tehdään sitten mieluisa. Joo. Et ehkä mun kalleen auto, jos nyt mä en halua puhua niinku rahoista, koska eihän tämä harrastus ole siitä, niinku, ei se lähde niinku rahasta, kun kallis sulla on auto, mutta mullahan siunaantui semmoinen Porsche 356 Carrera 2, mikä tänä päivänä on Ruotsissa ja se on semmoinen, kun Lassi Jönsson omistaa sen ja mä ymmärrän, että 1,5 miljoonaa, niin ei lähde. Ja kun mä sen menin, niin se oli jotain aivan muuta. Mutta se oli silloin, tarvitsin rahaa, niin se on pakko. Joo. Mutta katsotaan eteenpäin. Nythän mulla on näitä laitteet niin paljon, että mä oon tosi tyytyväinen, että tämäkin auto, missä me istutaan, niin 5 vuotta tässä meni ja
vaikka tämä olisi mun ainoa auto, niin mä oon tyytyväinen silti. Niin tämä autohan on nyt Cobra, mutta onko tämä AC Cobra vai? CC Cobra, Contemporary Cobra, ja tämä on hiilikuitukorinen ja aito 427 toploaderi auto, että tämmöinen kuin Pietiläinen tehnyt tämän tekniikan kuntoon ja ne kun itse kuuluu, niin pelaa. Joo, mun tinnitys on mennyt jo ohi, mutta kyllä tämä tehokkaalta kuulostaa. Joo, näin on ja tämmöinen se kaikilla puolilla pitäisi olla. Joo. Sitten ei tarvitse enää hankkia uutta autoa. Mutta sä olit urheiluautoharrastaja jo ennen kuin SCCH perustettiin sitten, vai? Nyt mä täytyy sanoa, että siitä on niin kauan, että mitä mä tässä enää muistan, mutta voisin kuvitella, että ehkä mulla oli 2 MG:tä ennen sitä. Että se voisi olla joku 71, kun mä saan ensimmäisen MG:n hankittua. Joo. Ja mutta niin kuin sanottu, kerho ei ilman Hassi ikinä olisi tullut. Että sehän oli kyllä niin, että se ei jättänyt rauhaa mun vaimoaan. Siihen aikaan mä olin opiskelijan, sehän maksoi kaikki puhelinlaskut, niin kyllä niitä tulikin sitten, kun istuttiin Hassen kanssa päivät pitkät. Juteltiin vaan, että onhan siinä paljon työtä ennen kuin lähtee pyörimään. Ja haettiin niin kuin kavereita mukaan touhumaan. Mutta nopeasti se meni, että saatiin niin kuin kaikki pyörimään. Et tuli hirveästi tämmöisiä aktiivisia ihmisiä mukaan. Et se on paras, että ei puhu nimistä, koska niitä oli niin paljon. Joo. Että väli tuntui näin, että ei tarvitse muuta tehdä, kun katsoo vieressä, kun ne touhuu. Ja sitten sehän on ihan oikein, mutta tiedetään se itsekin, että puheenjohtajana, että väli tuntuu, että sitä on aika yksin. Niin. Jotain kun pitäisi tehdä, niin ei näe ketään ympärillä. No millaista toimintaa teillä oli? Mikä jäi mieleen se alkuajan toiminnasta? No ensiksi ne kerhoillat. Mä olin muistaakseni Tapiolassa yhdessä grillissä. Mä en muista sitä henkilön nimeä, mutta se oli silleen traagista, että se grillin omistaja oli tämä henkilö, joka istui tämän Markus Grönholm isän vieressä, kun ne menehtyi sitten molemmat. Sitten se loppui se siihen. Hän en enää muista, missä meillä oli näitä viikkotapaamisia, mutta ne, mitkä jäi hyvin mieleen, oli nimenomaan nämä näyttelyt. Ne oli tosi kivoja. Ja sitten totta kai nämä rata-ajot, koska niin kuin Markkukin kertoi tuossa omassa jutussaan, niin kyllä se mentiin just niin lujaa, kun päästiin vähän ylikin vielä. Markku meni, kun Roovan leikkosi siellä välillä ja tuntui, että peilit irtosi autosta, mutta se oli sitten ruvettiin hannaa sillä, että kaikki meidän rahat oli kiinni siinä yhdessä autossa. Niin se oli vähän typerää mennä rikkomaan niitä sinne. Kerran mulla oli 2 Porschea siellä. Markku otti mun toisen, minä toisen, molemmat tuli rikkinäistä takaisin. Niin ei se ihan kivaakaan pitkän päälle ole. Tämä nyt oli oikeastaan se, mikä mua aina kiinnostanut niin kilvanajo jossain tilanteessa, että se on niin kivaa, mutta tänä päivänä parempi ottaa rauhallisesti. No sun oma historiahan sitten kilpaajossa, niin siinähän oli sitten hurjan vahva kausi sitten kiihdytysajossa. Ja hyvin, no sanotaan nyt erikoisella tavalla autolla, joka ei ollut kovinkaan yleinen kiihdytysauto, eli Porsche. Joo, se oli niin kuin raskasta sinänsä, että saa sen ylipäänsä kestämään. Ja se, mikä mulla oli onni, että Keijo ikäheimo sitten, mä niin kuin tutustuin hänen sen Carrera 2 kautta, kun se katteli sitä silloin aikoina. Ja hän rupesi sitten tekemään mulle niin kuin moottorin ja parasta siinä oli se, että meillä on indeksi. Sitten kun me meni aika hyvin, me meni varmaan semmoinen 3 vuotta, 4 vuotta, että me oltiin aina 5. Ja mua rupesi ottaa päähän se, että aina 5 ja 5, kun mä haluan kanssa niin pärjätä vähän paremmin. Ja no sitten hän sitten teki, tai sanotaan, että pyysi mua hankkimaan määrätyt osat ja mä saan hankittua tuolta ja hän teki sitten todella nopean koneen. Ja sitten me ruvettiin voittamaan Suomen mestaruuksia ja mä vein aina moottori sitten sinne talveksi ja se teki uusiksi ja sanoi, että nyt siinä on pikkasen lisää tehoa. Kun mä kysyin siitä, että miksi et sä laita kaikki saman tien, sanoin, ei kun laitetaan vähän kerrallaan vaan, että sen verran pärjätä. Ja se oli ihan totta. Meni oikein hyvin ja että ilman häntä mä en olisi totta kai pärjännyt yhtään siellä. Ja Markku sanoi, että hänet otettiin tiimiin niin kuin mekaanikoksi, mutta ei se nyt ihan ikään ollut. Markku oli meidän tiimipäällikkö. Eli se oli mulle hirveän tärkeä, kun mä muistan aina, kun me oltiin Ruotsissa ajamassa, niin kun sä istut siellä autossa, sä vyöt on kiinni, ovet on kiinni ja kauhea helle ja hiki valuu.
Ja kaikki pitää tapahtua just sillä sekunnilleen, kun lähdetään, muuten sä häviät, niin se, että hän niin kuin ohjaa mut, kun joutuu peruttamaan, ajetaan eteen, lämmittelee renkaat, sitten ohjataan taaksepäin, niin se haki siitä asfaltista siellä pitopuolella. Se niin kuin pystyy kädellä kokeilemaan siinä, että mikä on niin kuin paras pito meille. Ja sitten se kekkasi sen, että me ei lähdetäkään ihan suoraan, koska meillä on auto, mikä ei niin kuin jaksa sitä ensimmäistä metriä. Niin se vei mun auton aina, että se on pikkasen vinoa, että mä pääsin vetämään tuolta sivusta. Ei se ole paljon, mutta pikkasen. Niin suti sen verran hienosti, että mä saan niin kuin kakkosen päälle, se lähti kuomus siitä. Mutta se oli niin kuin Markku, kun kertoi, mistä herra lähtee. Ja siinä siistiä. Ylipäänsä semmoinen, ne viimeiset jutut, hän löi ovet kiinni, pisti kiinni kaikki. Et se oli kyllä niin kuin tärkeä henkilö mulle. Ja Markku on sitten, se tietää, sehän on tekniikan maailman ihminen kanssa, että meillä oli ongelmia monta kertaa, niin kun kerran oli kanssa se, että ei lähtenyt käyntiin, ei sit millään. Mä istun autossa ja odottelin, mitä me tehdään. Puolasta oli mennyt kaapeli poikki, niin yhtäkkiä se tempas Puolasta johdon, mikä tuli ovesta sisään ja kiertokulkumittari ja autoa pärähti käyntiin ja kai me voitettiin sekin lähteä. Että ei se nyt ihan vaan mekaanikko ollut. Että siinä oli sitä teknistä osaamista aika paljon. Ja eihän se ole silleen, että yksi voittaa tuommoista, kyllä se on koko tiimi, kun voittaa tuommoista kilpailua. Se oli kiva aikaa. Mutta sitten aika stressaavaa, koska työkseen niin mä matkustelin. Sitten nämä kilpailut, oliko niitä peräti 12? Ja jopa juhannuksena. Sitten mulla on 4 lasta ja sen takia mä yritän olla paljon kotona, kun kyllä mulla on huono omatunto vieläkin sillä, että aina vaan niin kuin vaimo on kotona yksin ja äijä huitelee ja tuolla pitää hirveän hauskaa ja oikein niin kuin poikamies elämää sille, että se vie niin paljon aikaa. Se on melkein viikko ennen kilpailua, jos ei mikään mennyt rikki, ja viikko kilpailun jälkeen, niin koko ajan vaan ruuvattiin. Ja jos menee rikki, niin sitten oli vielä enemmän töitä. Et en kyllä aloittaa uudelleen, jos ei joku testaa autoa. Niin. No mikä siinä oli se, mikä oli palkitsevinta siinä kilpailuurassa? Oliko se kilpaileminen vai kehittäminen vai tiimi? Kyllä se kilpailun, kun alussa niin kuin Markkukin kertoi, että vaikka ruotsalaiset voitti meidät, niin ne niin kuin taputti ruotsalaiselle, kun amerikkalainen auto voitti alussa. Mutta kyllähän se muuttui sitten ihan täysin, että kaikki oli houkoo meitä vastaan. Mutta se, että tapahtui kaiken maailman juttuja se matkan aikana. Et kerran oli myöskin se, että jouduttiin tekemään autoa ihan viimeiseen tinkaan. Mä hyppäsin rattiin, ajohanskat oli jäänyt. Niin mä en päässyt edes lähtemään. Mä sanoin, että vek, pitää olla ajohanskat. Kun jopa mun kilpailijakaverit sanoivat, että heittäkää sille jotkut hanskat, että se vajaa ei käynyt. Niin nämä sisunnutti mut niin paljon, että mun mielestä oli hirveän tärkeää, että mä pystyin niin näyttämään, että mitä enemmän ne soitti suuta silloin alussa, niin sen enemmän mä yritin ja se oli niin kuin se, mikä oli palkitsevaa. Just. Mutta niin kuin sanottu, se on hirveästi ystäviä vieläkin. Tänäänkin oli yksi kilpailija, joka soitti mulle ja ettei meillä ole mitään niin kuin kaunaa kenenkään kanssa. Tämä hiekkajuttu, mikä oli moottorissa silloin, niin ei se kukaan kilpailija ollut, se oli kyllä joku toinen. Joo. Ja sen jälkeen me hankittiin linja-auto sitten, että saatiin se aina niin kuin lukkojentaa sen auton. Että se oli vähän niin kuin piikki lihoissa heille monelle. Aivan, joo. Ja sitten me ajettiin 2 autolla yhtä aikaa. Silloin niin meni kuppinurin, kun Markkukin varmaan sitten jutteli vähän, että peräkärryllä tuli yksi kilpa-auto linja-autossa toisessa oli sisällä. Että toisella kilpailtiin ja pärjättiin hyvin ja sitten toista testattiin koko ajan, niin eihän semmoista kukaan Suomessa tehnyt. Että hauskaa se oli. Mutta yleensä kun mä teen tämmöisiä asioita, niin se on täysin teollankaan. Että se oli kiva niin kauan, kun se kesti. Joo. Mutta sitten on paljon muita asioita, niin sen takia oli ihan hyvä, että lopetettiin sitten senkin jälkeen. Että aina löytyy muita asioita. Niin. No mitä jos kerhotoimintaa mietitään, niin muistellaan menneitä, niin alussa oli paljon sellaisia tapahtumia, missä oli perheet ja ystävät aika laajalti mukana. Joo. Kyllä just nämä perherallit ja oli just semmoisia paikkoja, me mentiin johonkin vaikka jotain semmoisia kesäjuhlia, oltiin kai yötä siellä. Ja mukavat iltajuhlat ja kaikki oli mukaan. Sitten nämä perherallit oli kyllä kivoja sille, että niin kuin yleensä nämä perherallit, missä on erilaisia kysymyksiä ja muuta, niin siihen tuli porukka läheiseksi. Että ne on
en tiedä onko ne nyt ollut viime aikoina semmoisia, mutta ne on kyllä kivoja, koska kyllähän molemmat perheenjäsenet tai enemmänkin voisi olla niin kuin mukana. Että helpompia mun on mennä johonkin, jos vaimo tulee mukaan. Aivan. Joo. No nyt kun meillä on koira, niin se on vähän silleen, että emäntä sanoo, että koiran pitää olla mukana, niin täytyy vaan ottaa semmoinen auto, että se mahtuu mukaan. Niin. Joo. Mutta täytyy sanoa, että oli aika paljon kaiken maailman pientä tapahtumaa. Mä en oikeastaan muista niistä hirveän paljon. Sitten kun joku kertoo, että kyllä mä nyt muistan taas sitä. 50 vuotta on pitkä aika. Se on pitkä aika, joo. Ja on toki niin kuin tapahtumien luonne muuttunut jonkun verran. Nyt ei kovin paljon ole sellaisia perhetapahtumia. Mutta se, mikä ehkä lämmitti eniten siihen aikaan, oli se, että itse oli niin kuin nuori, niin kuin moni niistä muistakin. Mutta se, että ei ole mitään semmoista niin kuin luokkia, ihmisluokkia. Että sanotaan nyt sitä, että kuka oli lääkäri, pankkieri, autoasentaja, mikä vaan. Kaikki, kun oli siinä kerrossa, niin me oltiin niin kuin läheisiä hyviä kavereita. Ja tiedän monta kertaa, kun joku lääkäri sanoi jollekin kaverille, että voiko se tulla jelppaa mun talliin. Meni jelppaa, meni joku aika, ehkä tämä kaveri tarvitsi lääkäriapua, soitti ja sanoi, että onko sun mahdollista jelpata. No tuu käymään. Ja tämä oli se, mistä mä niin kuin pidin kovasti, että ihmiset oli kaikki niin kuin samanarvoisia. Just. Ja toivon, että se on vieläkin niin, mutta ainakin se oli se, mikä mua lemmitti valtavasti. Että väli tuntui tälle, että tuossa tulee, mä muistan aikoinaan Ahlströmin yksi johtaja, silloin Porsche. Ja se oli kyllä niin miellyttävä ihminen, kaveri kaikkien kanssa. Tuntui vain sille, että miten se voi vaan noin mukava. Niin. Ja monta kertaa siihenkin aikaa oli tämä Fabricius, niin se oli yli 70, me oltiin vähän 25, niin se oli niin kuin ihan samaa kieltä puhu meidän kanssa. Se oli ehkä mun mielestä ihan parasta siinä kerros siihen aikaan. Joo. Onko sulla vielä vanhat verkostot voimassa? Onko sulla tuttuja siltä alkuajoilta vielä, joiden kanssa olisi yhteyksiä? No Hassen kanssa vähän ja Markun kanssa paljon. Markun kanssa me ei nyt ollut todella aika paljon, niin kuin viimeksi tänäänkin. Ja nyt olin Mäenpään luona tässä joku päivä sitten ja häntä nyt mä en tavannut moneen vuoteen tässä välillä, mutta ei hirveän monta. Ja ihmiset on vaan muuttaneet ja ikävä kyllä on semmoisia, kun on poistunutkin täältä jo. Aivan joo. Ja sitten sekin, että kun asuu täällä, niin kuin Harjunpääkin, se on aika pitkä matka hänen vaan. Kyllä joo, näin se on. Täältä sekin tekee sen. Ja mä uskon tien myötä myöskin, jos ihmiset viihtyy kotona. Ja ne niin kuin lähde liikenteeseen niin kuin ennen vanhaa. Niin. Hypättiin autoa ja mentiin. Mutta kyllä mä halusin olla vähän aktiivisempi, niin kuin tulla sen kahville ja niin poispäin. Mutta olisi kiva, täytyy vaan yrittää puhua vaimon ympäri, että se tulee mukaan. Mutta ei se oikein jaksa kuunnella. No jos sä nyt mietit tätä tilannetta niin kuin 50 vuoden historialla tai vaikka lyhyemmälläkin historialla tai ylipäänsä nykypäivää, niin minkälaista se nyt sitten pitäisi olla, että jos toivoisit tälle päivälle jotain tekemistä ja tilaisuutta, niin mikä olisi leffan näköinen aktiviteetti, mitä SCCH:lla voisi olla nyt? En mä niin kuin sanoisin, että mitä pitäisi muuttaa, mutta mun mielestä se, koska mä en ole itse käynyt niissä niin kuin viikkotreffeissä, niin montaakaan kertaa, sen pitkä aikaa, niin mun on vaikea sanoa, mikä se pitäisi olla, mutta eikö se ole just se, että juodaan kuppi kahvia, munkkirinkele ja puhutaan autoista. Se on se, mikä niin kuin on se kaikki kaikessa. Ja silloinhan monta kertaa joku sanoo, hei, että mulla on tämmöinen juttu, mikä ei toimi ja mistä mä löytäisin tämmöisen, niin se on just sitä samaa kuin silloinkin tehtiin. Ja mun mielestä, miksi se pitäisi muuttua miksikään? Et se, mikä mun mielestä vaan on aina ollut ihmeellistä, että aina löytynyt semmoisia ihmisiä niin kuin sinäkin, että rupeaa vetämään tämmöistä, koska palkka on aika huono, mutta kyllä mun mielestä sitten taas, kun näinkin pitkälle olet saanut tämän menemään näinkin kivasti, niin on tosikin jonkinmoinen palkka. Ja kiitos ainakin mun puolesta. Koska on se hienoa, että jos me aloitettiin 50 vuotta sitten ja tämä vieläkin edelleen toimii, niin kyllä me sitä niin kuin haluttiin. Mutta en usko, että nämä vanhat, niin kuin minä, ei varmaan oltaisi jatkettu
ei olisi niin kuin jaksanut. Niin. Se vaan on näin. Niin kyllä meillä on kyllä sillä tavalla mielenkiintoinen tilanne, että kun mietitään perustajajäseniä, Joo. ne on meidän kerhon jäseniä mukana ja heitä voi tavata ja he on läsnä. He on mukana meidän tilaisuuksissa. Ja En tiedä, kuinka paljon ne on läsnä, kun ne nyt hössöttää. Mutta Markku oli kyllä asiallinen oikein harmittaa, kun sillähän oli kyllä numerot, mikä kellon ajat tiedossa. Mutta Markku on tarkka mies aina. hän on tarkka mies. Entinen lentäjä, kato, niin se on. Niin pitääkin olla. Joo, onhan se kyllä kiva ja onhan se selvä, että välillä ihmiset sairastuu ja sille ei mahdollisesti yhtään mitään, mutta toivotaan vielä, että ihmiset, nämä vanhukset roikkuu jonkin aikaa mukana vielä. Tuossa sulla oli yksi kysymys Markulta, mitä mä oon kauan ihmetellyt, että millä me saadaan nuorempia mukaan. Niin. Ja mä en tiedä nyt, kun rahan arvokin on muuttunut, mutta silloin kun me oltiin nuoria, niin oliko se helpompi ostaa vanha MG siihen aikaan kuin tänä päivänä? Tai sitten onko se niin, että niitä ei kiinnosta MG-auto sinänsä, kun niin kuin Markku puhui tuosta driftingiä ja jenkkiautot ja muut. Mutta sitten toisaalta niin kyllä tämä jenkkiauto on aina kalliimpi kuin joku vanha MG. Se on kai plus miinus 15 tonnia joku MG, minkä pystyy sitten kunnostamaan, mutta jenkissä rupeaa olemaan sitten jo niin kuin 20 päälle. Mutta ne on isoja rahoja sitten silti heillä. Mullahan on 4 lasta ja 3 poikaa, mutta en mä nyt sanoisi, että ketään heistä on hirveän kiinnostunut. Mun mielestä mun tytär on, ehkä näyttää eniten kiinnostusta autoille, kun nämä pojat, että niillä on muut harrastukset. Että voisi ajatella näin, että jos isällä on ollut tämmöinen auto, niin pojat olisi mukana ja se rupesi kiinnostaa, mutta ei se välttämättä ole niin, eikä tarvitsekaan olla. Niin. Enkä mä tiedä pitkän päivän, onko se niin järkevää lieltä käsiä, joka hitoo niiltä autotallissa. Mutta harrastus on aina harrastus, jossa on erilaisia piirteitä. Ja no näin se kyllä on. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että jos sä teet niin kuin tämänkin auton, niin sitten kun mä itse tykkään, että siitä tuli hyvä, ja sitten jos vaikka yksi ihminen sanoo, että se on ihan hyvä näkö, se riittää. Sitten mä oon niin tosi tyytyväinen, että tämähän on niin kuin kädenjälki. Niin, ja tässä nyt me istutaan siis Cobrassa, ja nyt taas muistellaan aikaa muutamia vuosia tai aika montaakin vuotta taaksepäin. Mä muistan, sä sanoit kerran, että sun yksi unelma on tämä Cobra. Joo, kyllä. Ja tässä se nyt sitten on. Kyllä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että en ikinä aloittaa uudelleen. Kun mä katson valokuvia, mun mielestä mä oon hyvin idiootti, että mä oon tehnyt niin kauhean työn. Että jos tuntipalkkaa joskus tästä pitäisi saada, niin ei tule lähellekään. Mutta se mun täytyy kyllä sanoa tästä autosta, kun nyt puhutaan istutaan tässä, että mulla on ollut pari kaveri mukana ottamassa. Ilman niitä ei tulisi mitään. Kalevi Pieteläinen, kaikki tekniikka. Ja sitten yksi Mikko, joka on tosi etevä, se niin kuin piirsi kaikki osat järkkäsi. Tässä on kaikki pyöränavat, kaikki on niin kuin hänen työnsä jälkeen. Alusta on melkein hienompi kuin tämä auto tästä päältä päin. Se on alumiini kaikki tuolla ja duralumiini ja kaiken maailman kromium olympideeni ja muuta. Että se on, enhän mä olisi semmoista osannut tehdä. Mutta kaikilla oli vaan se poltti, että tästä tehdään hyvä auto ja sillä siisti. Ei yksi mies yhtä autoa tee. Kyllä siinä tarvitaan muitakin sitten. Kaikki kunnia. Niin jos katsoo, kyljessä on tuommoiset tarrat, mitkä me tehtiin, niin siinä on näiden kaverien nimetkin, koska mun mielestä se on kunnia heille siitä. Ne on auttanut sitten. Ja tämmöistä se on. Ja tämä pärjäsi hyvin siellä 2 kerrassa silloin joku vuosi sitten. Voitti ykköspalkinnon. Se oli mulle iso asia. Niin, sä asetit unelman ja se sitten... Jep. Ja ainakin oli yksi auto, missä oli kunnon äänikin siellä sitten. Aivan. se on tämmöistä. Mutta niin kuin sanottu, niin mä toivon, että te jaksatte ton kerhon kanssa vielä pitkään. Ja semmoinen, että jos joskus tarvitsette apua ja pyydät apua multa, niin kyllä mä varmasti pystyn tekemään asioita. Mutta se on vaan se, että
viikot vaan menee, eikä sitä niin kuin huomaa, että jaha, nyt oli taas joku tapaaminen. Ja nyt hän oli Kymiringissä. Mun piti oikeastaan mennä sinne, mutta sekin meni vaan ohi taas, että ei huomannut. Tämmöistä se elämä on, mutta ihan hyvä. Näinkin. Siis mähän asuin Kouvolassa maalla. En ollut missään kontaktissa. Mä 78 liityin. Joo. Niin kyllä täytyy sitä niin kuin kunnioittaa ja ihmetellä, että nämä kaverit oli kerho, tuli kirje postissa, Joo. niitä kuukausikirjeitä, Joo. tuli siipimutteri, Joo. tuli tiedotetta, tuli kaikenlaista viestiä aika paljon. Se oli hieno kerho. Ne tunsi Se oli silleen, että sä kuulut johonkin. Mä kuuluin siihen kerhoon. Ikinä en ollut nähnyt näistä ihmisistä ketään. Joo. Nimet oli tuttuja jo. Mä tiesin nimeltä niin kuin tätä jengiä ja kaikkia, ketä oli. Ja Nyt mä niin kuin muistan yhden jutun, mikä oli silleen, mutta en mä enää niin kuin ihan voi sanoa, kuinka paljon me siitä puhuttiin, mutta olinkohan mä yksi semmoinen, joka sanoi, minkä takia tämä nimi oli Sportskaskabu Helsinki. Että miksi se tuli Finland. Koska meillä oli silloin heti alussa, muistaakseni semmoisen kaveri, joka asui jossain Oulussa, joka tuli, se oli invalidi, että sillä oli Torniosta. Torniosta. Raimo, Toratin Raimo. Niin mun mielestä sehän oli hirveän aktiivinen silloin alussa. Kyllä. Pitkiä matkoja tuli tänne. Niin mä vaan ihmettin, että mikä sitä teki Helsinki. Se olisi voinut olla mun mielestä ollut Finland. Joo. Mutta se nyt on historiaa. Ja on paljon niin kuin maaseudulta tullut tänne meidän kerhoja. On. Ja sehän on silleen kiva, että jos kaikki olisi helsinkiläisiä. Nyt kaikki nämä tämmöiset retket ja muut olisi vaan täällä. Nythän on, sinäkin tunnet sitä maaseutua siellä paremmin ja moni muukin on. Mä muistan silloin, kun Fabritissa hän oli sieltä, missä Herkylästä, joo. Niin kuin kivoja, nehän oli hienoja matkoja sielläkin, kun saatiin katsella. Että kyllä oli paljon hienoja ihmisiä. Ja sitä mä sanon, että ei kertaakaan siinä aikana, mä olin oikein aktiivinen, niin minkäännäköistä kinaa kenenkään kanssa. Viitikö tehdä tätä, kun tehtiin jotain, niin joo, mä teen sen ja kaikki helppasi toisiaan. Oli se tilanne mikä vaan. Se on mun mielestä aika tärkeä. Että ei tullut semmoista niin pahaa mieltä kenetä, mun mielestä. Tähän aaltoliikettä 50 vuoteen mahtuu erilaisia periodeja, että on niin kuin hiljaisempia kausia ja aktiivisempia kausia. On ihmisiä, jotka on enemmän mukana ja vähemmän mukana ja kaikenlaista mahtuu. Kyllä. Näin se menee. Se on joo. Ennenhän oli niin, että jäsenethän on enemmän semmoisia, jotka itse kunnosti autot. Mä luulisin, että nyt niitä on niin kuin vähemmässä määrin. Että ne on enemmän. Oli joo, ja sehän nyt jo, jos kerhon sääntöjä katsotaan, niin siellä alkuvaiheessahan niin kerhohan pääsi jäseneksi, jos omisti urheiluauto. Joo. Sehän on mennyttä aikaa. Eihän nyt mitään urheiluautoa tarvitse omistaa. Se voi vaikka liisata. tai voi sitten vaan kiinnostuksesta kuulua. Kyllä, ja sekin mun mielestä ihan hyvä asia. On, ihan jees. Ja sen omistamisen takiahan sitten piti tehdä se urheiluautolista, koska mitenkäs voi omistaa urheiluauto, jos ei tiedä mikä on urheiluauto. Ja siinähän tuli pieni tenkkapoo. Nimenomaan oli 2 autoa, mitkä mun mielestä oli niin lähellä toisia. Toinen oli urheiluauto, toinen ei. Ja Hassen kanssa juteltiin paljon siitä, että Datsun 240Z on urheiluauto, totta kai. Mutta sitten mun mielestä, niin, kun mulla oli se Capri, 3-litrainen Capri, mun mielestä se oli ihan yhtä kova laite, jos se kovempi, mutta ei ollut urheiluauto. Ja ne on aika samannäköisiä, eikö totta? Että tämmöisiä pieniä juttuja siinä sitten oli. Mutta ei tässä nyt tule mieleen, ja niin kuin sanottu 50 vuotta, niin kuka tässä enää muistelee? Tässä rupeaa muuten valehtelemaan, yrittää muistaa semmoista, mitä ei muista. Mutta kyllähän näistä urheiluautolistan autoista, niin mä muistan yhden tapauksen, se oli Kaivokselan torstai kahvilla joskus 81-82, me oltiin Huoltiksen baarissa ja joku tuli sinne Huoltikselle, ei ollut kerholainen siis, ja hänellä oli mielessä, että nyt täällä on SCCH paikalla, että nyt ruvetaan myymään urheiluautoja. Että täällä on varmaan kiinnostuneita ostajia. Ja täällä on kerholaisia, hän huusi kovaan ääneen, että nyt olisi autoja kaupan, urheiluautoja kaupan. No okei, mitä sulla on? Niin mulla on Karman Kia. No joku nopeasti
sanoi siinä. Se ei ole urheiluauto. Okei. No on mulla toinenkin. No mikä? Mulla on Renault Floride. Sekään ei ole urheiluauto. Ja hän osui juuri kahteen, josta aika paljon keskusteltiin, että onko ne urheiluautoja vai Kyllä joo. Ja, mä en tiedä sitten, että onko ne? Eihän ne ole. Ei ne vielä ole, mutta nyt uusimmalla, nyt viimeisenä päivitetyllä urheiluautolistalla kyllä Karman Kiasta se kulmikkaampi versio on nyt urheiluauto. Okay. Mä en valitettavasti nyt muista sitä sen tyyppinumeroa, mutta joo, kun niin se muuttuu vaan se lista. Joo, ja ehkä ne nyt ihan hyvin voisivat jo ollakin, mutta ja kun ei niitä valjota Suomessakaan mitään. Ei niitä ole, mutta sehän on mielenkiintoinen lista, että siitä aika paljonhan siitä on niin kuin ajan saatossa puhuttu ja monta mielipidettä siitä listasta olemassa. Mutta se, että silloin se on hyvä just, että alussa kun piti olla urheiluauto, ettei sitä ole enää, koska mulla on tämä ystävämme, jolla oli tuo Morgani, niin hän tykkää kovasti niin olla aktiivinen ja muuta, mutta ei ole enää autoa, on myynyt sen. Mun mielestä se on ikävä, että sitten joutuu pois siitä porukasta tai joutuisi, niin se on parempi näin päin. On, ehdottomasti. Joo. Jos on kiinnostunut, niin tämä on hyvä ryhmä olla mukana. Joo, kyllä. No, mutta onko se nyt, tämä on typerä kysymys, onko se niin, että joka ikinen torstai nyt koko talven lävitse on siinä samassa paikkaa? No toistaiseksi, siis me kokoonnutaan torstaisin torstai-kahville ja nyt talvikausi kun on alkanut, niin nyt tuntuisi siltä, että me ollaan nyt Tammiston huili kahvilassa. Onko se 16, 18? 18 paikkeilla aloitetaan, mutta kyllähän me niin innokkaita ollaan, että kyllä se ensimmäinen on jo 17 paikkeilla siellä. Että. Joo, kyllä nyt oikeastaan täytyisi ainakin tulla käymään siellä välillä, että se olisi niin, sehän on mukavaa, kun vaan muistaessaan. Mä laitan kalenteriin. Joo, laita kalenteriin, se on... Pistä Hondaan käyntiin, että pääsen sillä vanhalla kodilla sinne asti. Joo, kyllä siellä aika äkkiä päästään niin kuin hyvien juttujen tunnelmaan. Joo, kyllä se näin. Ja siellä oikeastaan pitäisi jutella sitä asioista, että mulla oli semmoinenkin ajatus, että olisi Markun kanssa ollut kiva niin kuin istua tälle. Ja Markkua muistaa hirveän hyvin, mutta mä luulen, että se muistaa hyvin, mutta sä juksaa meitä. Se oli päiväkirja. No hyvä, että joku on tarkka. Me soitetaan Markulle ja kutsutaan Markku kahville, niin sitten hyvä. Voi siellä tarkentaa, että kyllä. Kuka oli oikeassa. Joo, Hassen kanssa mulla on vielä pikkainen asia keskustelu, että missä me tavattiin se ensimmäinen kerta. Ja se sanoi Kasarmin torilla ja mä sanon Korkeavuoren kadulla sinne Kuudikardin katuvälissä. Että ei ole pitkä matka siitä sitten, mutta jääkö semmoiseksi kysymysmerkiksi sekin sitten.